kolme ländä muuta tänne ilmalaivaan ja kaksi tulee tänne alas. Joo. Kaksi ländä tohon vuorellekin. Kyllä. Itse oot kuule herra ilmavaiva. Ilmalaiva. Toisaan ton, mä en saanut mitään asetta. Let's go, iso. Onks täs? Ja eikä täälläkään oo tietenkään. Hei, mitään aseita tarvi. Mä oon tässä äijä vieressä. Mä mulle ei asetta leikin vieläkään. Kahteen äijä, 40. Neljä luotipuolta. Joo, mun lähellä on kaksi. No voi... Tossa on bursti SMG. Mun lähellä on kaksi täällä. Täällä ois chesti vielä. Armorit sieltä pois. Joo, mä osuin kans siihen. Nois. Siellä on mun mielestä molemmat kaksi siellä samassa. Toinen knokissa. Hyvä. Tossa... Jaha, se on tuolla. Pentelä. Kaveri kökkii tossa noin. Joo, iso. Oot sä fine? Mulla on stinkkejä naatteja nyt. Mun päällä on äijä. Näköjään. Heitä info. 70 valkosta, siinä on kaks sun päällä. Jopa salas tähän viereen toinen. Mutta täällä on neljä äijää vielä. Sun päällä on yksi vielä 10 HP tätä. Tulee mun viereen, tulee finissaan. Se on 10 HP, hyvä. Sitten on yksi vissi vielä jossain. Varmaan. Nyt se tappoi vissiin itses, koska tuli explode vai? Ei, mä etin sitä granaatia. Tänään peliäännet on perseereä. Se oli 5 metriä mun takana tehnyt rampin, ja mä en kuullu sitä siltikään. Herra jumala videopeli, nyt äänet kuntoon. Nyt alkaa oikeesti mennä niinku tunteisiin. Onneksi se aimme ihan pyllyreistä oli 5 metriä mun takana. Se on napumaan selkään kolme, kuten mä olisin kuollut siihen. Iso pluumi. Oho. Mutta kun sai vaan bursti SMG. Joo, mä tuun revoa. Joo, heillä kävi kyllä huono. Toi bursti SMG on varmaan huonoa, mitä voi melkein se on. Siis se on, jos sä pääset piippukin ampuun, niin se on hyvä ase. Nee. Mut siis, kolme chestispaivoni oli tyhjiä, kun juoksenteli siellä ilman asetta. Sit mä sain bursti SMG ja kaasuja. Nöh. Tää on kyllä hyvä tää duo, sit tästä saa enemmän tappoja spawnista kuin soolossa saa, eli vetää W pois koko matsi. No se on parani, se oli ihan nätti, kun sä vedit silt komeet rellulla ja infantry riflellä ja aulikoon, 7 tappoa siinä. Thanks. Joo, saakaa yhteensä partiista se 8 kai yhteensä, mä näin varmaan. Niin 8, joo sinne tuli se yksi jälkeen, mutta sä vedit 7 niinku minuuttiin varmaan. Ei ihan sillä tosi nopeesti. Kyllä, thanks. Ja sit kun sulla oli joku kaksi kutia, niin sä silti osuit niitä vielä ja... Niin, se oli kaksi kutia, niin mä otin sieltä ilmalaivasta. Niin, ja sit saatit sen toisenkin tosi vähillä kuteen. Hyhy, tuolla on jäljellä Tramkanin paska. Joo. Tossa on edes 44 kutia. Mä etän sulle muuten, täällä on slurppi. Mulla on itellä silupistooli ja kompat shotgunin. Joo, katsotaan mitä aseet kyllä taluuttaa. En tuu Assulle varmaan purkki. Assut? Niin nekin on. No ne on vasta elokuussa. Minä ja äijällä salut. Joo, mä otan turpilla täysin. Kyllä. Mulla on meillä kaksi, se on sitten gunnuta. En oo käynyt petu koskaan sun. Kuule herra traktori, lähdetäänkö iskemään jonnekin? Joo, mulla on vähän heikä loadi, mutta mennään. On mulla drumkani ja... drumkani. Nee. Niin, drumkani ja skopedi. Niillä iskee. Siis kyllä tuolla romilla pärjää lähelle ja skomedilla pitkälle. Nee, mitä muuta voi tarvita? Ei mitään. 3000 miljoonaa raksaa et pärjää. Nee, pentelä. Erkkipenoille. Nee, sano Erkkipena, että mihin mennäänkö me airdroppiin hakemaan tosta? Mennään airdroppiin vaikka. Sieltä saa sen kultaiset karvit. Tässä on aika vähän kultaisia aseet vissiin tässä pelissä enää. Minigani, boltti, heavy, sotkani, 4 kultaiset vai?
Ne, tää aeropilaitse just jotain äijää, mut mennään sinne ineen varmaan. Onks tässä enemmän peliä kultakoneet? En mä tiedä, heavy sniper. Tää on muuten laama, otetaan sitä laama tästä testiin. Siis... Ah, meet jo, no. Mä tuhoon tän, mä tuun ihan just. Joo joo, mä kökin tässä vaan. Ei tää vissii, ei oo ku 4 kultataset. Haulikko, assaultti ja... kaksi nippua. Ja niillä on bovi. Tää kuulostaa erittäin hyvältä. Joo, ihanaa. Ja sniperi. Satane. Satane, molempiin satane tehty. Nois. Toinen knokki, mä oon lopi. 50 HP poikaystävällä. Ammun ihan päin helvetti, nois. Mulla on sulle notski ja sitten tota... En mä tarvi, mä saan 75. Iso sieli siinä ajalla. Voisin kyllä ottaa ton bobin tosta menee. Mä voin ottaa näitä isoja sitten kantoa, kun mulla ei mitään minejä. Ei mullakaan minejä, mä vedis luutin. Ah, okei okei. Ota vaan siitä, monta isoa sulla nyt? 2. Mulla on 2 kans, no niin. No tota, pitäisikö äsken yksi turpa? Eikö niin se vedit? Mulle tulee 75 asti vissiin. Joo, tähän jää 2 tinkiä, 6 naattia, jos ei jää ammat, kun mä kiinnostan. Mä otan melkein noin 6 naattia ennen. No, Vurkki, kiitos mukavasta viestistä. Niin slurpia 2 mini tossa nopeesti. Joo. Meillä molemmilla, mulla on muuten 2 padia. Ihmispelko, mitä sä selität? Aa, mitä? Sori. Mä heitä sun padin, mulla on 2 kappaletta. Aa, joo. Sori, mä just puhuin samaan aikaan chatilemaan kuin Shadowi. Armorit pois. Jes. Se kaveri lähti kun nalli kuulee. Let's go. Suvi ei oo totta. Ei oo Niina yrittänyt mitään iskeä, ne on vaan jotkut ollut draamaa. Ihan oikeesti, nyt lopetatte. Helvetin järjestävä. Paljon niin, raksaa, mulla on melkein tonne. On melkein tonne. Mä otin sen laaman. Niinku mietikää nyt ite, Niina tukee meikäläistä. Se on tosi harvinaista niinkun... Niin mun kanavalla on pari semmoista, jotka lahjoittaa isoja summia ja usein. Niina on yksi heistä. Niina on laittanut enemmän kuin kukaan muu Twitchissä mulle. Ai sä lähit lentelee johonkin vai? Juu, kyllä. Mä tuon kans ihan ja sitten jengi niin oikeesti puhuu Niinasta paskaa chatissa. Niin on ihan oikeesti. Mulla onkin Niina odot aseet, mut ihan sama. Mulla on silu, pistooli, combat shotgun ja heavy sniper. No mulla on taktikalla... Mikä toi on? Assaultti. Sä oot kyllä aika kaukana jo. Mut sinnehän mulla... jäi kombatti johonkin. Joo, mulla on kombattikin. Mut siis mulla on grenade launcher 9 granaattia niinku sen lisäksi. Et mulla ei niinku eli... normi assaultti ollenkaan. No arvaa mitä tonge tappii perseeseen. Niin tota... ne jotka niinku... Eikki semmosten kans. Okei, no mä hoidan se omaa sitten. Niin ne jotka niissä on Niina tai levittää Niinastain paskaa tai muista, jotka tukee mun striimiä tai ihan modeista ihan sama, niin saa oikeesti banaaneja nykyään chatissa. Niin kun... Nyt on ollut pari päivää tosi suolasta chattia ja mä haluun sitä eroa ihan oikeesti. Niina... Niin Tompa laittaa mulle noit autoin sitä tossa affiliaten jutut. Niitä on kiva täyttää niitä juttuja oikeesti. Säkin täytit sitä Twitchin partnerin juttua, niin se oli aika hauska. Joo, siis muuten se meni, mutta se oli se niin ärsyttävää se, kun sun piti laittaa siihen osoite. Joo. Niin sitä ei voi laittaa siihen samalle rivillä, vaan se piti laittaa jotenkin kahteen tai kolmeen eri riviin, ennen kuin se meni. Joo, jep. Mulla on kans, mulla on sukunimessä ääkirjeä, niin se ei oikein tykännyt siitä. No voi vitsi, se on varmaan aika vaikea. Joo, piti aika monta kertaa täyttää. Streamaan OPS-llä. Ihmetellään. Streamlabs OPS. Sitten tarjosi jotain, laitoin Twitchin supporttiviestin, se tarjosi jotain, että käytä jotain koreakielisiä kirjaimia, että ne on kuulemma käytössä heillä, että niillä pystyis menee läpi. Armorit pois toiselta. Tähän ei voi builda. Armorit pois molemmilta. Tähänkään voi buildaa sitä. Jos viit kattoo, että ne ei tiputa mua, mä hiilaan. Toisen knokattu. No, jos mä otin toiseltakin otin armorit, mä en tiedä missä se kökki. Poildaa ylös jossain, en tiedä mistä. Mulla ei mitään haju. Ah, se meni vissiin alemmas, en tiedä. Joo, mennään mekin, ettei vaan tiputa. Joo. Se vissiin hakkaa meitä alas. Kuoli. Monta isoa sulla on? Yksi.
Täältä saa kaksi isoa. Joo, mä tuun. Mulla on tonni 200 raksaa, jos tarvii. No tota, mulla on tonni. Aion kutsi. Haluut sä GL muuten? No, muuten mulla on 6 tinkiä, että pidä okay, vaan. Okei, no mä mulla on 9 granaattia ja GL, niin... No kyllä, no. Kyllä. Ja meillä mitä? On molemmilla muuten 2 pädiäkin sit. No pentä, pitäis käyttää niillä jengiä. Joo, voidaan heittää. Turhaan saa. Aa, tossahan on Erkki Petteri ja hänen ystävänsä Paavalin poika 13. Siinä kattelee vähän maailman menoa. Mitäs Erkki Petteri tietää? Rupeeko sieltä tulee pyssyä? Kattelee jos nipulla tänne heavy sniperilla kattelee, kuule vihanen mies. 150. Siellä on toisellakin heavy sniperi. Valkoisella toinen. Nois. Molemmat. Joku pöllimään tapo. Voi vitsi. Siihen tuli näköjään toinen tiimi, joo. Joo, joku Erkki Paavali. Pistän granaatteen. Täällä on 2 eri äijää vähintään. Toinen on ylhäällä ja toinen on tuolla alhaalla. Yks kuoli. Meitä ammutaan siellä. Me ollaan muuten monen tiimin keskellä nyt. Täällä ylhäällä diiklää ja varo. Joo. Mä en tiedä pitäisikö tää ylääijä yrittää hakea. Hei, GL:ää tonne ylös. Ei, niin, se on vähän liian lähellä, mutta jos sä pääsit vähän etäisyyttä. Näetkö sitä? Joo, se on siinä ylhäällä vielä. No. Joo, tuli kaasulla meidän kimppuun kans, tai tuolla putkella. Ei, lähti pois päin, kun mä osuin tohon. Ota stinkistä jonkun verran. Se on tossa kohta. Armorit joo, mä asuin siinä 70. Joo, kuoli. Vitsi toi Erkki tuli pölli tapoon. Se oli niinku one shot, mikä tässä laseroi. Toi tuli ja ampui sitä kerran. Kuusi minii tään. Mä tarvitsin yhden iso sieltä. Joo, maksu luonnossa sitten myöhemmin tossa. Onko raketin kutei? Yksi ylimääräinen mun GL. Okei. Okay. Siinä on 4 kutia. Thanks, onko tässä naatteja kuinka paljon? Yksi, never mind. Yks. Mä heitän mun GL pois. Joo. Saa ton Astral Triple vihdoinkin. No kyllä. Iso. Mulla on 3 päriä, et voidaan lähteä, kun jäänyt meidän vanha päri on tossa vielä. Nee. Oho. Muuten onkohan tuolla ilmalaivas porukkaa? Voi hyvin olla, että siellä on joku haistelu. Haistelija. Paljon sulla on raksaa, mulla on melkein täydet. Meidän takaa tulee. On mulla 1400. Mulla on melkein 3000, joku 2600. No tiiltä tai rautaa vois vähän ottaa. Toi lähtee ykösellä, toi ei. Eikä lähde se spiikkaa. Joo. Kiitos. Perivossa kovasti tämä jalo ele. Sinä huvi, mukava mies. Pitäisikö tonne ylös mennä? Ei vielä tuolla ilmalaivassakin vielä jengi. Niin on. Ilmalaivassa pitäis saada. Nyt siellä on 2 ilmalaivassa. No hitto, tässä on rifti, mennä tää ku toinen vuori ja mä ottaa heavy snapperilla pää irti. En mä tiedä. Joo, heitä vaan. Tästä mä vuorolta vois saada. Ai, mä ammuttiin just mobilla, kun mä menin tähän riftiin. Huhhuh, ei osunut oikein. Mikä, tämä vuori vai? Joo, jos vaikka tänne. Joo. Miten toi ei osunut? Nyt menee suolaseksi meikäläinen taas. Herran jumala. Ei vaan. Hitscanni olisi kyllä tosi kiva. Meillä on tupla heavy. No muuten knokkas tonne ilmalaivaan yhden, koska ne meni sinne päälle. Ilmalaivassa on nyt 3 kaveri, yksi on knokkis. Onks sulla riftiä? Ei. Meillä on 3 padia kyllä, mutta ei me päästi ihan padillä tonne. Nee. Sotiik ne siellä vielä? Joo. Paradisessa sotii kans. Tosa kohtaa sotivat. Okei. Okay. Oi. 240 metriä liikkeestä lähti kaveri lobbyyn nukkumaan. Voi olla, että ne kaikki kuoli ilmalaivaan. Mä en oo ihan asioista nyt varma. Siinä on varmaan voi olla. Otapa tuosta. Sinne lähti Erkki nukkumaan. Mä pitää lähteä täältä pois kohta.
Kyllä. Lähetän pädin tähän vai? Joo. Mikä on HG kohta? Joo, kyllä. Mut onks siellä ilmalaiva hyvä vai ei? Se on niinku ainoa. Se on mysteeri. Mä veikkaan, että ei oo. Aika vaan 90% varma, että ei oo, mutta en voi luvata sulle niinku 100%. Jos siellä joku erki kökkiikin. Mä menen katso tän vuoren päältä, ettei ketään tästä tappaa vielä varmuuden vuoksi. Pentele. Tuolta ilmalaivasta ois kyllä luuttiin, mut se jäi myrsky ihan just. Joo. Oi, kun osuu heavy sniperi, sinne lähti kaveri nukkumaan. Oi voi, Kasperi lähti nukkumaan. Vihreilimme... Vehreim... Joo, ihan sama. Tapoin toisella 50 OP maksimissa. Ilta arvoisa herra, mitäpä sinä täällä puuhailet? Jaha, se meni pelaa. Tässä revive autolla. Tässä on loput äijät. Sitä mä en oo osunut, tää on eri tiimistä tai jalkapalloilija. Varo sitten, se on... No, mä sain täältä yhden editin, mut se meni ylemmäs. Joo. Jaha, mun piersäi. Se kuoli. Nyt kyllä napsuu heavy sniperi joka suuntaan, herran jumala kun lähtee. Kyllä kavereitakin ihmetyttää kun joku... Onkohan tuolla vihu? En mä usko. Älä mene mitään. Me alapuolella on yksi ja joku täällä hotellissa tota menee varmaan. No meillä on kaksi jäljellä, niin nostu. Ehkä viimeiset kaksi. Joo. Pitäisikö mä mennä suoraan alueelle tästä päin? Itse juokse alueelle päin, tuolla. Mä heitän... Älä murehdi, no. Tosta lähtee. Mä heitän pärin tähän. Nokis. Siis, sä osut joka sotin nyt. Okei. Okay. Sinne lähti kaveri nukkumaan. Silloin sinko, mä otan sen nyt tästä, jos mä laan sen. Mulla on sinko 7 kodin. Ah, se kaveri tulee uima altaalta. 30 valko. Ike, monta särkää ja nappas. 5. Nois, no, otin 19. Eli mä saan vielä käyttää Fortnite-paitaa pois. Siis paljon sulla on? 14. Yks tappu. Entelä. Padam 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 dillu down dillu dillu down dillu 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 down dillu dillu down. Muistakaa se, että meikäläistä seuraus täällä Twitchin puolella sitten vielä jostain syystä seuranneet. Ja saattaa ottaa meikäläisten item shoppiin koodiksi Palto 2.